Se lippua kantaa, se antaa infonia, siksi sille soikoon, sanoi Jenny Sinfonia, sekä teille lukijat, yhteisten arvojen tukijat, kotifilosofit, vartakarvojen sukijat, feministit, joilta uutta vieläkin opin, ja kupa sana kiertää, joku saa sielläkin kopin, joka tiedon nälkäsenä joskus virui voimittaja, peloissaan niis keloissaan pian tiputtaa tekstiin niin kuin toimittaja. Kommunisti, kolumnisti, runon niekka niin. Vuonna vaikeenakin pääs vielä töihin tiekkariin. Kaikille parempaa vuotta, 2021. Ja kun joudut taistelee, muista, että sä et ole yksin.